Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Evon metsäalueen puut kulkivat vielä 1950-luvulla uittamalla alavirtaan Kokemäenjoen vesireittiä myötäillen. Latvovesillä uitto tapahtui yksin puin purouittona ja järviosuuksilla pöllit kerättiin uittolautoiksi eli pyräiksi, joita soudettiin keluveneellä pienten järvenselkien ylitse. Puutavaran matka jatkui sittemmin suurilla järvillä Hinajalla. Tukkilaiset kulkivat keväisin työnhaussa uittojen perässä. Uittoaiheinen metsäperinne on rikas ja siihen liittyy koko joukko tuon aikakauden kädentaitoja ja oivalluksia, joista Reino esittelee näytteitä. Uittopuut ympäröitiin järven rannassa puomilla lautaksi. Puomipuiden sitomisessa käytettiin närelenkkejä, eli susikkoja, joiden vääntäminen oli voimaa kysyvä työnäyte. Kevättä varten närelenkkejä väännettiin valmiiksi isoja kasoja, ja ne säilytettiin kokoon kierrettynä odottamassa uiton alkua. Närelenkit avattiin ja puomipuut kiinnitettiin toisiinsa väljästi puomisolmulla ja siirrettiin sitä mukaan järveen. Uittoperinteeseen liittyen närelenkin latvatupsu jätettiin västäräkille jalansijaksi. Nyt tämä niin sanottu tapet tehdään semmoinen kopun solmu. Semmoinen on siitä tuli kyy. Tässä nyt aletaan tekemään niin kuin uittopuomia, kun ennenhän kaikki puutavarahan uitettiin järviä myöden, niin tarvii jollain aidata. Ja nehän on tämmöisiä, puhutaan nyt niin 7,5 metriä, ne oli jaloissa silloin kun oli tuuma ja jalkamitat, mutta nykyään paremmin ymmärtävät niin vesimitoiset ihmiset. Ja tähän hakattiin sitten kirveen reikä molempiin päihin, että saatiin se närelenkki sitten näistä reijistä läpitte uitettua. Joko kaikki on paikalla, mä sidon nyt tässä, niin puomit lähdetään uitolle tässä, niin he viedään tuonne järveen, niin kaksi puomia yhtä kyytiä peräkkäin. Niin. Nythän kun tää on tämmössenä nyt, niin kuinka mä nyt niin tässä reagoittiin, niin kuinka mä tämän voin sitoa, ja tää mä tästä reijasta nyt läpi. Kuka ratkaisee? Onko liian pieni reikä? Joo, tarvis niin. Joo, mutta siihen ei jää enää puu. Siihen ei jää enää oikeastaan puuta, tohon ei jää yhtään, niin ei se oikein pysy sekään. Niin. Ja Kallehan tulee vissiin oppipojaksi tähän, niin kun mun jalka lakkaa niin pelaamasta, niin sitten on jatkaja niin. Paljonko kestää vetoa tuo? Noin 50 000 kiloa.
Noin keskimäärin. Se on, tuolla löytyy niin Mettämuseolta niin nämä tulokset. Niitä on muutama sata niin punnittu. Niin. Oh. Niin toi on se niin sanottu kopun solmu tää. Tää juuri niin tässä. Niin minkä tärkeet hommaa, ettei tässä voi kärsi yhtään niin puhua mitään. Että täytyy olla ihan eleää niin kuin pissa sukas. En tiedä, jotain tuoretta tuntuu kyllä olevan sukas. Onko jo sitten niin mennyt. Ja jätkähän on luontoystävällinen, niin se teki vielä tänne semmoisen Mihkänin västäräkki. Västäräkkihän tuli niin keväällä, ja kun jäällähän on, kun jäät rupesi aurinko sulattaa, niin siellähän on toukkia hirveästi, niin sehän nyppi sieltä niitä toukkia. No, jokainenhan hakee niin vähän suojaa, niin västäräkkikin, niin sitten hyppäs tähän päälle, kun tämähän on koko ajan, nämä puomithan on niin vääriä, että se on aina niin yksiepäin juurin päin, että tämä on ylhäällä.